Avaa internet-selaimesi ja mene Laurean kotisivulle. Vasemmasta ylälaidasta löydät suoraan linkin liveen. Jos kirjaudut kotikoneeltasi, live kysyy käyttäjätunnustasi. Liven ylälaidasta löydät linkkejä, josta voi esimerkiksi muuttaa sivun kieltä, pääset suoraan MySiteille sekä löydät oikopolkuja, josta pääsee suoraan esimerkiksi Optimaan, sähköpostiin sekä SoleOpsiin. Alempaa löydät yksiköt, joista voit valita oman yksikkösi. Vasemmalta löydät oikopolkuja opiskeluun. Sieltä löytyy esimerkiksi lukuvuoden aikataulu, opintojaksotarjonta, infoa harjoitteluista, kirjastosta sekä MOT-sanakirja. Sen alapuolelta löydät Wordin, josta löydät esimerkiksi opinnäytetyöpohjan, jota tulet tarvitsemaan opiskeluissasi, sekä tärkeän lähteiden ja viitteiden merkintäoppaan. Löydät myöskin Laurean oman PowerPoint-pohjan. Sen alapuolelta löydät opiskelijoille tärkeitä lomakkeita, esimerkiksi hyväksilukulomakkeita. Alapuolelta löytyy Laurean aukioloajat sekä viikon ruokalista, joka avautuu uuteen PDF-selaimeen. Liven keskellä löydät ajankohtaiset tiedotteet omasta yksiköstäsi. Sieltä näkyy esimerkiksi tuntiperuutukset, tapahtumat sekä yleiset tiedotteet. Livessä suositellaan käytävän joka aamu, jotta näet esimerkiksi, jos tuntisi on peruttu. Sen alapuolella näet Laurean yhteiset tiedotteet, jotka koskevat kaikkia yksiköitä sekä tapahtumia. Liven alalaidasta löydät yleisesti kaikki linkit, esimerkiksi yleiset tenttipäivät, aikataulut sekä hyvinvointiin liittyvät linkit sekä erilaisia lomakkeita ja järjestelmiä. Nyt tarkastellaan linkkejä tarkemmin. Sivun ylälaidasta löydät MySite-linkin, josta pääset suoraan omille sivuillesi. MySitein vasemmalla näet kaikki kurssit, jotka olet käynyt sekä jota käyt tällä hetkellä. Niitä klikkaamalla pääset suoraan Optimaan. Oikealla on omat linkkisi, joihin voit laittaa itsellesi tärkeitä linkkejä, esimerkiksi Laurean kotisivun, Facebookin, sähköpostin ynnä muuta. Ylhäältä pääset suoraan oman yksikön etusivulle. Liven oikealla näet tärkeät yhteystiedot ja aukioloajat. Sieltä näkee oman yksikkösi pääoven aukioloajat, opintotoimiston sekä kirjaston aukioloajat sekä alapuolella on aina merkitty poikkeusaukioloajat. Sen alapuolella löydät tärkeää tietoa harjoittelupaikoista, jotka tulevat myöhemmin opiskeluissasi esille. Siinä on suoria linkkejä erilaisiin harjoittelupaikkoihin sekä kesätyöpaikkoihin. Vasemmalta löysit linkin opintojaksotarjontaan, joka vie sinut suoraan sivulle, josta voit avata Excel-taulukon, jossa näet esimerkiksi kevään opintotarjonnan. Kun klikkaat linkkiä, se avaa sinulle Excel-taulukon, josta löydät kaikkien koulutusohjelmien opintojaksotarjonnat. Ja alhaalta löydät eri alat, esimerkiksi Tikon, Dikon ja Hotran, ja niitä klikkaamalla pystyt suoraan katselemaan tietyn alan opintojaksotarjontaa. Klikkaamalla Laurea Live-kuvaketta pääset aina oman yksikkösi etusivulle takaisin. Alavalikosta löysit yleiset tenttipäivät kohdan, jota klikkaamalla pääset tarkastelemaan, milloin on yleiset tenttipäivät ja milloin on yleisiin uusintoihin ilmoittautuminen. Oikealta löydät suoraan linkin,
jota klikkaamalla pääset tentti-ilmoon, jossa voit ilmoittautua uusintatenttiin. Tentti-ilmassa näkyy, jos et ole päässyt jotain tenttiä läpi, ja silloin pystyt sitä kautta ilmoittautumaan tentin uusintaan. Jotta livessä työskentely olisi mahdollisimman mieluisaa sinulle, pystyt vaihtamaan liven taustoja mielesi mukaan. Onnea opiskeluihin ja mieluisaa työskentelyä livessä!